Meillähän on pikku ongelma tässä uudessa keittiössä. Tuo pöytä on pikkusen liian iso tähän. Ja pitää ruveta vähän muuttaa, kun sitten tästä lähtee nämä seinät jossain vaiheessa ehkä pois, niin sitten hommataan uusi ruokaryhmä, mutta tällä hetkellä tuo on liian iso. Veitän tuosta vähän kapiammaksi. Ja tästä pöydästä olisi tarkoitus tehdä 80. Tämähän on nyt 115 ja 115. Eli 35 senttiä pois. Ja tehdään sitten toiseen päähän 35 senttinen jatkolevy, jonka voi nostaa ylös. Mutta täällähän on liikoset tämmöset kiinnikkeet. Nuo pitää kaikki lyhentää ja muokata. No melko hirveellä ruuvellakin.